Tänään meillä on vuorossa laskuvarjojääkärien testit. Luvassa on 9 eri lajia, kaikki pisteytetään erikseen ja sitten katsotaan, että riittäisikö meikäläisen kondis laskuvarjojääkäriksi vielä. Näissä testeissä mitataan ketteryyttä, lihaskuntoa sekä aerobista kestävyyttä. Sekä osittain myös sitä henkistä kanttia siinä vaiheessa, kun päästään hiihtämään niillä intin suksilla. Ensimmäisen laina meillä on koordinaatiotesti, eli viivajuoksu sekä vähän burbeeta. Lai menee niin, että lähdetään toiselta viivalta, liikutaan sivuttain, käydään koskettamassa viivaa 10 kertaa, jonka jälkeen siirrytään burbeisiin. Rintamaahan, kädet suoraksi. Ojennetaan täysin ylös, jonka jälkeen selälleen. Ja sama homma. Näitä 10 kertaa. Ja aikaa suoritukseen on 1:30. Siitä saa yhden pisteen. Jos menee yli 1:45, niin suoritus on hylätty ja homma loppuu siihen. Nyt. Eikö oltu siinä? Tää on vika. Tää nyt yks päälle vielä. No mä laitoin siinä kympin kohdalle. Minuutti 24. Joo. Koska sä teit 11, eiks niin? Mä tein 11. Noniin. Minuutti 24. Kyllä saisi liikkua aika terävästi loppupeleissä. On, on. Ensimmäinen laji paketissa, se oli sopiva alkulämpö. Täydet pisteet, yksi piste plakkarissa, sit homma jatkuu. Seuraavana meillä on vuorossa ensimmäinen lihaskuntoliike, eli vatsalihakset. Minuutin aikana niin monta kuin menee, ja 48 toistolla saa täydet pisteet. Lavat pitää olla lähtöasennossa maassa, kyynärpäät koskettaa polvia, ja siinä on 11. Kädet pitää pysyä niskan takana, ja sitten vaan tikataan. Hyvin meni. Kyllä siinä saa tikata. Seuraavat 3 pistettä plakkarissa. Etunoja punnerus. 38 toistoa minuutin aikana ja sillä saa täydet 3 pistettä. Yhden pisteen saa, jos tekee 22 toistoa minuutin aikana. Standardit on se, että hartioiden levyinen asento, sormet eteenpäin ja 90 asteen, tää on 90, tää riittää. Siitä ylös ja näin. Joten tossa kannattaa olla tarkkana, koska se on huomattavasti helpompi, jos tekee vaan siihen 90 asteeseen versus se, että tekisi niin sanotusti normaalisti rinnan lattiaan asti. 2, 1 ja mene. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se oli siinä puoli minuuttia ja homma. Paketissa. Katsotaan vielä miksi oikein. Vielä on aikaa. Toi etunojen punnerruksen standardi on suhteellisen helppo. Kun se pitää mennä ainoastaan siihen 90 asteen kulmaan, niin se on melkein puolet helpompi kuin normaali punnerrus. Joten en usko, että hirveän monella pitäisi niissä tulla mitään ongelmia. Seuraavana sitten leikitään hyljettä, eli selkälihasliike. 30 senttiä pitää nousta rinta maasta. Viralliset mittaajat ja tuomarit on mukana, joten standardeja noudatetaan. Ja selkälihasliikkeessä 60 toistoa oli täydet 3 pistettä, eli se lähdetään hakemaan. Minuutti aikaa suorittaa. Ja menee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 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 8
8 sekuntia. Jos mietitään, kuinka haastavia nämä lihaskuntoliikkeet sit oikeasti on, niin me voidaan katsoa standardeja siitä, että mitä ihmiset yleensä tekee. Olemassa semmoinen sivusto kuin strengthlevel.com, ja sinne on syöttänyt miljoonia tuloksia kaikki saliharrastajat. Ja sieltä me huomataan, että näissä tuloksissa, mitä vaaditaan näihin lihaskuntosuorituksiin, punnerruksissa sekä leuoissa, niin se on noin 50% harrastajista, mitkä pystyy sen tekemään. Joten ei mitään älyttömän vaikeita. Ja kaikista ei ole pakko ottaa täysiä pisteitä, jos haluaa päästä näistä testeistä läpi. Meikäläinen hävisi molemmille tytöille selkälihasliikkeessä. Leuan vetoon me löydettiin Hartolan urheilukentältä oikein autenttinen paikka. Ja näyttäisi ainakin meikäläisen kestävä. Täydet pisteet sai 14 leuasta. 14. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at... Se oli siinä. Helppoa ja kivaa. Seuraava meillä on vuorossa vauhditon pituus. Ja tässä tarkoituksena on testata sitä räjähtävyyttä ja ihan vaan yleistä urheilisuutta. Eli tässä lajissa tietenkin pitkillä kavereilla on pieni etu, mutta kyllä jos on semmoinen perusurheilullinen kaveri, niin pitäisi se täydet 2,4 metriä pystyä hyppäämään, mikä on täydet pisteet 3 siitä. Ja minimissään pitää 2 metriä päästä. Jokainen merkki on aina metrin, joten tokalle viivalle pitää vähintään päästä, tai muuten tulee hylätty suoritus. Vauhdittomassa pituudessa kannattaa kuitenkin suht matalalla mennä, ettei liikaa ponnista pelkästään ylöspäin. Mutta semmoinen vaan räjähtävä hyppy ja mahdollisimman kyykkyy alas, niin sitten lennetään myös pisimmälle. Eli jotakuinkin näin. Kaksi 50 on lopullinen tulos. Ja seuraavan olisi vuorossa reppujuoksu, tai tällä kertaa liivin kanssa. Liivi painaa 9 kiloa ja siihen heitetään päälle sitten vielä 2,5 kilo paino, eli 11,5 kiloa. Niin sillä kompensoidaan se, että repun pitäisi painaa 10 kiloa. Liivi on ehkä snadisti helpompi siinä, että se pysyy paremmin päällä, mutta siinä on se vaikeus, että se painaa rintakehää niin, että se hengittäminen on vaikeampaa. Laji suoritetaan niin, että eka juostaa tasasta vauhtia 2 kilometriä, jonka jälkeen seuraavalta 3 kilometriltä otetaan se aika. Se eka 2 kilometriä juostaa 5 minuuttia per kilometri vauhtia, ja sitten täydet pisteet siitä 3 tonnin juoksusta saisi, jos juoksisi 3 tonnin Cooperin vauhtia, eli 4 minuuttia per kilometri. Minimissään pitää juosta 4,50 kilometri vauhtia. Tässä pitää muistaa, että siinä on se paino mukana, ja se paino tekee siitä huomattavasti vaikeampaa. Sitten alkaa ensimmäiset 2 kilsaa kevyttä 5 minuuttia per kilsa vauhtia, jonka jälkeen otetaan aika. Tää hölskyy niin pirusti. Tulee kyllä alaselkä kipeä. Sitten nollataan kellot ja otetaan. No niin. Eipä siellä ollutkaan. Tuomasit, pakko pitää koko ajan kiinni. Se heiluu muuten niin paljon, että siitä ei tule yhtään mitään. Juoksuasento on vähän vaikea hakea, mutta ei se mitään. No niin, ja sit mennään. Koko ajan kohti maalia. Tää on viimeinen täyskierros. Sit vajaa. Anna mennä, tuu tänne. Yes. Hyvä. No vaikea nyt. Tuntuu, että tulee lämpöhalvaus. Niin, mä saan sulle. Kuuma ei oo juonut mitään. No. Juoksu pääs vähän yllättää.
kuuma keli, ei ole tarpeeksi nestettä ja liivi oli yllättävän painava. Ja ei ihan päästy siihen täysiin pisteisiin, mikä olisi ollut 12 minuuttia. Mutta seuraavana onneksi oli hyppy veteen 4 metristä. Ja totta kai Hartolasta löytyy myös hyppitorni tähän. Eli käydään koittaa, onnistutaanko siinä vai jääkö meidän suoritus siinä. Se on suoritettu, joten seuraava rasti kohti. No niin, juoksun virallinen aika oli sitten tarkistuksen jälkeen 13.08. Ja silloin olisi saanut 15 pistettä ja täydet olisi ollut 20. Ja toi juoksu onkin selkeästi haastavin osuus näissä testeissä. Koska sen, jos haluaa päästä läpi täysillä pisteillä, niin pitää olla suurin piirtein siellä parhaassa 10% kaikista juoksijoista. Kun sitten taas näissä lihaskuntatesteissä riittää ihan hyvin, että saat suurin piirtein siellä puolen välin tienoilla, että vetää helposti ne täydet pisteet. Mutta nämä testit ei kuitenkaan loppunut vielä tähän, vaan seuraavaksi lähdetään tonne ja mennään ottaa 200 metrin uintitesti. Ja tässä meidän uintitestissä onkin pari ekstra elementtiä, koska normaalisti tämä uintitesti tehdäänkin hallissa, mutta vedetään nyt avovesillä, joten ei saa sitä aina seinästä pikku vauhtia potkastua eteenpäin. Ja sen lisäksi nyt on juhannus, ei ole kauhean kauan ollut lämmintä ja tämä vesi on aika viileetä vielä. Se on 17 astetta. Sitten on uinin vuoro. Näkittää meidän tälleen jalat ihan vedessä. Mm. Ja kyllä on nyt suorattu. 200 metriä. Uintitestissä 200 metriä täysiä. Tyyli on vapaa, paitsi selkäuinti on kielletty. Uimalasien käyttö kielletty, mikä pikkasen vaikeuttaa, koska tuolla ei näe kyllä yhtään mitään sitten. Tässä vesiosuudessa olisi ollut vielä tuossa välissä kahden esineen nouto 4 metrin syvyydestä, mutta sitä ei oikein voida täällä suorittaa, joten jätetään se nyt välistä tällä kertaa. Ja uintitestin pisteessä sen verran, että jos aika alle 3 minuuttia 15 sekuntia, saa täydet 3 pistettä ja hylätty on sitten, jos menee yli 4 minuuttia 45 sekuntia. Eli seuraavana olisi sitten 200 metrin uintitesti, tällä kertaa avovedellä, kello mittaa matka. Ja eikä siinä, kun lähtee suorittaa. Lähtee. Nyt. Ei lähe. Nyt. Ei haista. Oliko siinä? No niin. No, miten meni? Hei, helkkari. Oh, unohdin sit uintitekniikka aivan täysin. Joo, mä katsoin, sun jalat vähän saksas, mitä sattuu. Joo, ja niinku... En mä osaa uida kovaa. Niin, se meni ihan päin. Ihan miten sattuu. Paljon sun meni aikaa? Joo. Mä sanon happea. Pitää katsoa kellosta, kun mun meni snaristi yli 200. Pitää katsoa, mikä on virallinen. Joo, ei siitä tullut yhtään mitään. Niinku mä uin samaa vauhtia silloin, kun mä uin semmoista rentoa kilsan vauhtia. Mm. Kun tolleen, että mä uin muka täysin. Mm. Toi on vaan semmonen, että tossa alkaa tulee paniikki, että hitto, että tässä hukkuu, kun ei se happea tarpeeksi. Virallinen loppuaika oli 3.52 ja silloin olisi saanut tästä testistä 2 pistettä. Oli kyllä aikamoista räpiköintiä ja siksakkia toi meikäläisen uinti tänään ja vauhtikaan ei ollut hirveästi
nopeampi kuin semmoisella hitaalla, kevyellä uinnilla, mitä yleensä tulee vedettyä jotain lähemmäs kilsaa. Tai silloin, kun aikoinaan tuli pikkasen triatloniikin kokeiltua, niin suurin piirtein samaa vauhtia tuli silloin uitua se pari kilsaa, mitä tänään räpiköitiin toi paristaa metriä, joten siinä olisi aika paljon tekemistä vielä. Mutta onneksi toi uinti ei näissä testeissä kuitenkaan pääosassa, vaan se on lähinnä vaan testi siitä, että osaatko uida. Ja kunhan et huku se 200 metriä aikana, niin se oikeastaan riittää, että pääsee näistä ainakin läpi. Tässä vaiheessa oikeita testejä laitettaisiin intin metsäsukset jalkaa ja lähettäisiin 10 kilsan lenkille nautiskelemaan niistä. Tänään ei kuitenkaan olosuhteet mahdollista hiihtoa, joten pitää keksi joku vähintään yhtä hidas menopeli ja ottaa pikkulenkki sillä korvaamaan tämä hiihto-osuus. Näissä oikeissa testeissä hiihdosta olisi vielä tarjolla 10 pistettä, jolloin täydet maksimipisteet olisi 49 pistettä. Jatkoon pääsyyn pisterajat vaihtelee vuosittain. Yleensä se on ollut sieltä 29-32 pistettä. Meikäläisellä on tällä hetkellä 33 pistettä plakkarissa ja tähän päälle olisi sitten vielä tarjolla se 10 pistettä hiihto-osuudesta. Jos sulla on aikomuksissa treenata näitä testejä varten, niin kannattaa keskittyä siihen juoksemiseen, koska se on ihan selkeästi se kaikkein vaikein elementti näistä. Ne lihaskunto-osuudet on semmoisia, että niistä nyt pitäisi kuka tahansa sille suht ok kondiksessa oleva pääsevä läpi. Ja uinti kans, siinä testataan lähinnä vaan se, että pysyy pinnalla. Mutta se juoksu oikeasti on suht haastava ja se taitaa ollakin nykyään niin, että pitää olla vähintään 3 tonnin cooperi, että pääsee näihin kokeisiin mukaan. Joten itse suosittelisin, että kannattaa treenata siihen, että saa semmoisen ainakin 3200 cooperin, niin sit ei pitäisi olla minkäännäköisiä ongelmia näissä testeissä. Sen lisäksi kannattaa treenata sitä painojen kanssa juoksemista, koska se muuttaa pikkasen sitä juoksuasentoa ja tekee siitä aika paljon haastavemman. Kannattaa aloittaa tosi kevyesti, koska muuten siinä saattaa tulla helposti rasitusvammoja, jos laittaa paljon painoa niskaa ja lähtee heti juoksemaan niitä pidempiä lenkkejä. No siinä oli laskuvarjojääkärien testit. Kertokaa kommenteissa, mitä pitäisi kokeilla seuraavaksi. Kiitos, että tulitte taas katsomaan ja me nähdään sitten ensi viikolla Yyteri Sandstormin kisojen merkeissä.